Tuloksellisesti kausi on ollut melkoista vuoristorataa. Nyt ollaan kuitenkin kuntopuntarissa toisena. Niin onko joukkueen pelitapa vihdoin asettunut nyt sitten uomiinsa vai mistä tämä viimeaikainen hyvä ja tasainen pelaaminen johtuu? No, siihen on varmaan monta syytä, mutta mä näkisin, että siinä on kaksi syytä. Että siinä on osa pelaajista niin sanotusti liekeissä. Ja sitten on pystytty löytämään niin kuin heille hyvät roolit. Ja sitten toi pelitapa, niin kuin sanoit, niin se on selkeytynyt. Että alkukauden siinä tuli semmoinen pikku suvantovaihe, niin vähän haettiin sitä pelitapaa, että mihin suuntaan lähdetään. Jouduttiin tekemään pieniä muutoksia. Ja nyt se on löytynyt ja se tuottaa tulosta. Että selkeä pelitapa ja sitten tietyt pelaajat niin päässyt hyvään vireeseen. Niin se nyt tietysti ruokkii itse. Pyritään pitämään tämä. Palataan vielä nopeasti tuohon viime viikko sitten tuolta kirvelevä tappio Kapissa Interiä vastaan. Mitenkä vaikea prosessi oli valmennukselle saada taas joukkue sytytettyä tuohon keskiviikkoisen Maarianhaminan peliin? No itse asiassa oli hyvä, että se Maarianhaminan peli tuli nopeasti. Että Inter-pelihän siinä pelillisesti se oli hyvä, mutta sitten tuloksellisesti Inter sai sen venetyttiin rankkukisaan. Niin sitten Interi täysin ansaitusti sitten rankkukisassa vei sen voiton siinä. Et se yksi päivä sitä sitten analysoitiin ja prosessoitiin ja sitten sovittiin, että se on käsitelty ja siitä ei tarvitse sen enempää enää. Et siinä kisassa ei ole enää mukana, ollaan siitä tipahdettu pois ja keskitytään ja mennään eteenpäin. Ja saatiin aika hyvin kasattua rivit sitten tuohon Maarianhaminan peliin. Ja pelillisestihän se olikin vahva esitys meiltä, ainoastaan maalit puuttuu. Nyt vastaan asettuu sarjapaikasta taisteleva KTP, joka on myös vähän piristynyt kuntopuntarissa viidentenä. Millä eväillä tai sitten KTP-kaatoon lähdetään? No, kyllä me lähdetään samoilla eväillä, nyt ollaan pelattu nämä viimeiset pelit, mutta totta kai pitää ottaa KTP-vahvuudet ja heikkoudet huomioon, mitä sieltä löytyy. Että siellä on joukko, joka on tällä hetkellä hyvässä vireessä. Vireessä 4 maalia Interin verkkoon kertoo siitä, että tulivoimaa löytyy. Että meidän alakerran pitää olla hereillä, tai sanotaanko näin, että koko joukkojen pitää olla valmis puolustaa ylhäältä asti. Mutta peruuttelemaan ei tietenkään voi lähteä, kun on kotipeli. Että tuo sama eteenpäin menevä peli, jossa me otetaan tuo kontrolli ja isännän otteet tuossa alussa, niin sitä me pyritään tekemään. Katsotaan, miten KTP sitten vastaa siihen. Loppuun vielä, mikä on joukkueen terveystilanne tällä hetkellä? Terveystilanne on hyvä. Et valmentajalla on nyt varaa valita pelaajista, ketä laittaa kentälle. Et toivotaan, että löydetään ne kuumat jätkät taas sinne. Kuuma kymppi ja maalivahti sinne ja sitten penkiltä lisää tulivoimaa.